tällä kertaa käydään Salon Pop Shop -myymälässä. Eli kauppaan ei pelkästään elokuvadivari, vaan siellä on videopelejä, siellä on kirjoja, sarjakuvia, musiikkia niin LP kuin CD-muodossa. Ja tältä näyttää heti, kun tullaan sisälle. On isot hyllyt Blu-rayta täynnä. Täällä on täysin uutta, niin kuin siinä lukeekin, muoveissa olevaa leffaa. Täällä on tämmöistä noin 10 euron luokkaa, kuten näkyy 9,90. Täysin muoveissa on Tarantinoa ja on Arskaa ja löytyy Harrison Fordia, Evil Dead 2. Siellä olisi Ace Venturaakin ja Total Recall, Highlanderit, Boy Scoutit. Löytyy todella legendaarisia leffoja ja täysin siis uusia muoveissa olevia leffoja. Siellä löytyy yhtä sun toista. Löytyy esimerkiksi Morbiusta. Sitten löytyy ambulanssia, vähän Star Warsia, Licorice Pizzaa ja niin poispäin. Tämmönen pikainen katselu, mitä sieltä löytyy. House of Dragonia löytyy ja siellä on sitten Greedia ja on uutta Indyä, Flashia, Haunting in Venice ja Dead in Nile ja hei, siinä on 4K:na One Love myöskin, Bob Marley, Elämänkerta, Nicolas Cage, Rainfieldia ja niin poispäin. Sitten oli tämmönen päätyhylly. Päätyhyllystä boksit, niin kuin lukee. Daniel Craig, AVP, Stallone, Bondi, Matrixi, Indiana Jonesi, Lord of the Ringsit, Alienit, Back to the Future, Ghostbustersit. Jene. Siinä on monta erilaista leffaboksia. Sitten löytyy tältä puolelta kotimaisia leffoja, DVD ja Blu-ray muodossa. Hyvä setti niitä kaikkia on. Luokkakokous 3 ei muuten piru vielä ole oikein missään. Puuttuu se, pitäisi saada kokoelma, koska se on Renny Harlin leffa. Sitten täältä löytyy vähän animaatio, lastenleffaa. Löytyy Sasamit ja Sonicit ja Nemoa etsimässä muuta Pixaria, Disneyä. Paddingtonit löytyy, jene. Siinä on toinen hyllyinen lastenleffoja. Taas on paljon Pixaria ja Disneyä ja itse asiassa tässä on suurin osa vielä nimenomaan jompaa kumpaa. Vaikka tietenkin myös vähän jotain muuta. Sitten täällä on hirveä määrä vinyylejä, kuten sanottu. Löytyy ihan uutta kamaa sieltä, mutta katsotaan ne vaan nopeasti. Sitten tosiaan TV-sarjoja, uusia muoveissa. Breaking Badit, Vampire Diariesit, Game of Thronesia. Löytyy True Detectiveä ja Pekkiä ja vähän Walking Dead. Ja sitten on 4K:ta hetkone. Siellä olisi Matrix Resurrections 15 €. 4K Steelbookki. Pitää miettiä. Koska iso Matrix-fani olen ja tätä uusinta ei löydy vielä kokoelmasta. Ja kyllähän meikäläisen Matrix-leffa-kokoelma pitää saada myös tämä viimeinen osa hyllyy. Venomit, jo se on pelkkää Venomia. Sitten seuraava hyllyllinen 4K:ta. Eli kiva määrä 4K:ta löytyy kyllä täältä. Näissä on ihan hyviä hintojakin vielä. Tuommoista Palttiarallaa 15 € tai jotain. Jaha, mikä siinä on? House of the Dragon ykköskausi 4K Steelbookina 30. On aika hyvä, koska siis TV-sarjoista yksi kausi voi 4K:na maksaa 60, varsinkin jos se on Steelbookki, niin on usein hinnoissaan. Pitää harkita. Morbiukset, Elvistä, Midway, siinä olisi avatarit myös 4K:na. Mulla ei kakkosavatari ole hyllys, mutta ei ole myöskään ykkösestä 4K-versio. Sitten on tää uusi Manaaja-leffa. Jaha, siellä olisi True Liesit. Löytyy 4K:na. Loppu melkein joka paikasta jo. Siinä on Crow. Uusi tää Brandon Lee Crow uutena 4K-julkaisena 30. Vähän kutkuttelis. Sitten on Top Gunit ja on Tappajahait ja Joker ja Last Duelit. Löytyy Black Widowta. Löytyy vähän Spider-Mania, Cruellaa ja niin poispäin. Sitten tosiaan tuosta vinyyleitä on tuolla, niin täältä löytyy sitten vielä aimoannos kaiken näköistä DVDtä ja löytyy tarjous
Kyllä, tästä hyllystä kaikki leffat 4,90 kappale. Eli ihan hyvää hintaa, koska nämä on kaikki tosiaan myös uusia muoveissa olevia leffoja. Niin ihan hyvä, tämmönen alle 5 löytyy kappale. Ja pikaseen näytetään noita vinyylejä, mitä siellä myös on. Ja sitten täältä löytyy lisää. Täällä on musiikki, DVDt ja Blu-rayt, mutta sitten tulee ihan myös tämmöisiä uusia, mitä löytyy. Tästä on suurin osa semmoinen noin 8 €, eli 7,90 tai 9,90 kappale. Täällä on legendaarista leffaa, löytyy Pickia, Forrest Gumpia, Scrooge, American History Xää ja Dragnettia ja Full Metal Jackettia, Das Bootia. Tää on kyllä niin legendaarisia leffoja, ihan hirveä määrä. Schindlerin listaa, Platoonia, Babylonia ja Titanickia ja niin poispäin. Amadeusta, Taxi Driveria, JFKtä ja ai että. Ja vähän Star Trekkejä ja kuule ties ja mitä muuta mukavaa sieltä löytyy. On kyllä kaiken näköisiä. Nämä on tosiaan niin kuin näkyy niin ihan muoveissa olevia. Nämä on ihan uusia leffoja myös. Täältä löytyy myös vanhoja käytettynä, mutta käydään siellä kohta kurkkaamassa. Se on tuolla perällä. Ja täällä tosiaan löytyy Waterworldit, kuulkaa, ja D-Plus, sitä ilmestyskirja, nyt tää Final Cut, ja sitten löytyy vähän Clintin länkkäreitä, on Demi Moore stripteaseä ja Punaisen lokakuun metsästystä ja Braveheartia ja Stand By Metä ja oi. Siellä on vähän Marvelia, on Venomit, siellä on DC-leffat myös ja niin poispäin. Ja Natural Born Killerit ja Howard the Duckit ja kuulkaa vaikka ja mitä. Sitten on hirveä määrä arskaakin. Löytyy Collateral, Damagea, Maggia ja vähän uudempaa Terminator 3. Ja sitten löytyy täältä vähän kauhupuolta. Löytyy Pet Semetaria, Doctor Sleepia, Nightmare Elm Street ja niin poispäin. Täällä löytyy vähän Fast and Furiousia, löytyy 4K:na, kun siis Steelbookina löytyy ja niin poispäin. Tää on suurin osa Blu-rayta muuten tässä hyllys, kuten ehkä näette ihan omin silmin. Kyllä, aikamoinen määrä leffaa. Löytyy myös Bondeja, hirveä litania ja löytyy vähän Lord of the Ringsia, Hobbitia ja Pirates of the Caribbeanit, Potterit, Jackie Chanit ja on, kuulkaa, ja taas hirveä määrä Marvelia, siinä on oikein kunnon hyllyllinen Marvelia. Täältä vähän sitten muuta leffaa löytyy, tämmönen pikainen esittely vaan mitä kaikkea löytyy tosiaan tästä. Sitten, mitäs täällä on nyt kuvaaja oli näin nopea, että oikein vauhdilla menee nämä viimeiset, niin ei hirveästi ehdi katsoa mitä kaikkea sieltä olikaan. Mutta kyllä te näette, tämä on tämmöinen pikainen kattelu tosiaan. Kaikki oli noin 7,90 tai 9,90. Siellä on ihan CDtä. Sitten löytyy videopelit. Löytyy PS5, PS4. Oikein niinku kivat määrät. Sieltä löytyy myös eri hintaluokista kaikkia noita. Sitten oli täällä tämmönen hyllyllinen vielä, missä löytyy PS4, PS5 pelejä. Siellä on vähän myös Pleikka 3 peliä ja sitten Xbox 360 ja Xbox Oneille esimerkiksi pelejä. Ja sitten täältä löytyy PC-pelit ja vähän tuommoista vanhempaa, Xboxit ja muut vastaavat sieltä. Sitten käytettyjä leffoja. Täällä on ensinnäkin DVDtä, tommonen 3 hyllylistä. Pikaseen vaan siinä pyörähdys, ettei sen enempää tutkittu. Tässä on käytettynä, löytyy Blu-raytä. Siellä on ihan kivoja hintojakin. Ihan niinku 2-3 € esimerkiksi. Sieltä löytyy vaikka ja mitä myöskin, jos kiinnostaa nämä tämmöiset. Monia hyviä leffoja ja tosi edullisesti. Nämä on siis tosiaan käytettyjä. Tämä on niin sanottu takahuone.
takahuoneesta löytyi sitten kaiken näköistä. Täällä on isot hyllyt, vielä on DVDtä, on Blu-raytä ja niin, tosta vähän Game of Thronesia ja on uudempaa Terminaattoria, on taas luokkakokousta ja niin poispäin. Ja tosiaan nämäkin on käytetty ja kaikki. Sieltä löytyy Skyfallia monet kerrat ja ties ja mitä. Tosiaan vähän nopeammin tätäkin myös kuvataan läpi, niin vaan tämmönen yleissilmäys näkyy, mitä sitten löytyy. Mutta tosi monia hyviä leffoja ja hinnat vähän vaihteli, että on eri, mutta käytettyjen leffojen hintoja tosiaan, että ei ole pahoja täällä. Löytyy siis se myös aimoannos DVD:nä kaiken näköistä, siellä on kummeleita muun muassa. Ja sitten viereinen hylly taas, sieltä löytyy paljon DVD-leffaa. Näissäkin olisi voinut kaiken näköistä katella, mutta olisi mennyt liikaa aikaa, niin keskityttiin vaan sitten Blu-rayhin ja vähän noihin 4K ja uutuuksiin. Täällä oli tosiaan aimoannos TV-sarjoja ja muuta bokseja, niin voipi löytää vaikka ja mitä. Ja sitten taas on DVDtä, noin paljon löytyy, hirveä määrä ja tuolta vielä lisää. Ja kuten sanottu, niin täältä löytyy siis ihan sarjakuviakin. On Aku Ankkaa, oikein monet hyllyt taskukirjoja. Täältä löytyy Aku Ankat, Roopeserät, Korkeajännitykset, Tex Willerit, kaiken näköistä muuta mukavaa sarjakuvaa. Sitten löytyy ihan kirjoja, löytyy paljon Remestä ja Reijomäen Vares-kirjoja ja hirveä kasa kaikkea. Tex Willeri oikein kunnon tuollaisia nippuina tuolta ylhäältä löytyy ja sitten pokkareina ja täällä myös aimannus lisää pokkareita. On siis oikein. Täällä kaupassa löytyy vähän niin kuin kaikkea kaikille, eli siksi tää on Pop Shop, eikä niin kuin elokuvarivari, eli populaarikulttuurikauppa. No niin, eli Pop Shop Salosta tarttu tämmönen kasa leffoja mukaan. Ensimmäisenä mukaan tarttu Game of Thronesin spin-off-sarja House of the Dragonin ykköskausi 4K Steelbookina. Hinta oli 29,90, eli mun mielestä tosi hyvä hinta 4K Steelbookina, kun kyse on TV-sarjasta, koska tosi usein toi TV-sarjat 4K:na on palttiarallaa 60 ylöspäin. Plus se, että on vielä steelbookki, niin nyt oli hintaa jo 30, niin mä olin saanut, että hito hyvä ostos. Ja tää oli muoveissa. Kuten sanottu, siellä oli muoveissa olevaa sisältöä myöskin, niin tosi mukava. Mut mehän avataan tää samalta vähän niin kuin unboxailu, niin saadaan tosta avattu ja näytetty millainen tää on. Siinä on lohikäärmeitä yllättäen. Targaryenin sukuun liittyy lohikäärmeitä, niin kuin ehkä jotkut tietää, jos on tätä sarjaa tai mahdollisesti Game of Thronesia katsonut. Tää J-card tai tää on laitettu tänne tällä tarralla. Mitä tää nyt on? Ei tää nyt ihan No tämmönen liima, mitä näissä ikinä onkaan. Eli tuolla on lohikäärmet ja edessä oli. Niin sitten tästä tulee vähän niin kuin yhteinen kuva, jotta se näyttää Targaryenin logolta. Ykkönen on tuolla ykköskausi ja 4K. Siellä on levyjä 4 kappaletta, HDR ja Dolby Visionia ja Atmosta, joten pitää ehkä harkita tämän katsomista uudelleen sitten oikein 4K-formaatissa, koska kuva on varmasti todella hyvä. Täällä on myös lisämateriaaleja, pari uutta eksklusiivista featurettea näköjään mukana ja sehän on aina mukava. Tää on siis
Nordic-julkaisu, niin suomitekstit myös löytyy. 30, ihan hyvä hinta. Kuten sanottu, sieltä löytyy uusia leffoja ja muoveissa olevia leffoja. Ostin myös uutena The Matrix Resurrectionin 4K Steelbookkina. Tän hinta oli 14,90, eli tää oli alle 15 €, mikä on tosi hyvä. Moni vihaa tätä leffaa, mun mielestä oli ihan jees. Mä oon sen kerran nähnyt. Mut iso Matrix-fani, mulla on kiva pikku Matrix-kokoelma, niin kuin ehkä kanavan katsojat tietää, niin tää puuttuisi vielä hyllystä, niin pitihän se hyllyn siis ostaa, tottahan toki. Ja avataan sekin nyt tosta. Tää tosiaan Steelbook-versiona. Vähän tylsä Steelbook, jos miettii, että Matrix-koodia vaan tossa. Nordic-julkaisu. Tosta lähtee toi stiili vähän hienompi. Siellä on Simulate tuolla ja sisältä sitten vielä löytyy 4K ja Blu-ray-levy. Näyttäisi olevan Dolby Visionia myöskin tässä. Eli aika nice. Oliko Atmosta muuten? On Dolby Atmosta ja Visionia molempia. Nice. Sitten kiitos kaverilleni Arin, jonka kanssa siellä käytiin, niin hän pongasi sieltä käytettyjen leffojen puolelta siellä takaa. Löytyi tää Stephen Kingin It-minisarja. Sen steelbookki. Siinä on Pennywise ja 7 € Blu-ray steelbookki. Aika nice. Aika nice oli. Ja siinä sitten Blu-rayna tosiaan aika hyvä. Ihan täysin armoton kuva, täysin armoton levy ja steelbookina. Nätti saada steelbookina myös tää Itti-hylly. Mun ei tätä aikaisemmin mun mielestä ole edes tätä Ittiä missään muodossa hyllystä, niin nyt sain sen. No sitten pikku kuriositeettina Hobbitti An Unexpected Journey, odottamaton matka, tämmönen Extended Edition Blu-ray. Mulla on tästä useampikin julkaisu jo hyllyssä isona keskimaan fanina, mutta tää oli tämmönen erilainen, tää on tämmönen ohkanen, pieni, muistuttaa vähän tämmöistä ohutta pikkukirjaa, missä tässä on tämmönen vielä niinku erikseen. Tää oli ihan tyylikkään näköinen julkaisu, niin mä ajattelin, että 7 € otetaan kuriositeettina. Mulla tosiaan tää on myös 4K:na ja tää leffa itse asiassa ensimmäinen löytyy vielä. Löytyy se isompi, paksumpi 3D Extended Edition, mutta sitten löytyy myös sellainen, missä on ne semmoset hologrammikannet ja näin, niin ei tätä tarkoitus ihan ole kattoo. Tää on meikäläisellä vaan koristeeksi. Tässä on myös erilainen kansi tässä, mitä ei muuten ole aiemmin. Tää on siis tää sama kuva kuin tässä oli, mutta niinku, tätä kansitaidetta ei ole niissä muissa julkaisuissa. Ja täältä sitten löytyy levyt. Siinä on leffa ja sitten lisämateriaaleja, mikä on itse asiassa ihan hyvä, koska näitä lisämateriaalilevyjä ei oo siinä 4K-boksissa, mikä meikäläisellä just on. No joo, on mun nämä lisämateriaalit niissä muissa julkaisuissa, mutta tuli vaan mieleen, että siinä sitä ei ollut. 7 €, ihan hyvä hinta. Tää on tosi hyvässä kunnossa vielä tää kotelo ja levyt ja näin. Ja sitten viimeisenä myös pikku kuriositeettina Indiana Jones The Adventure Collection. 5 € DVD steelbookina. Tää on 3 levyn upea sarja, jolla on mukana kaikki 3 alkuperäistä seikkailua. Eli Indiana Jones Kanonan aarteen metsästäjät, Indiana Jones Tuomion temppeli ja Indiana Jones ja viimeinen ristiretki. Tää on siis julkaistu just ennen, kun on tullut toi Kristallin valtakunta. Tässä on tämmönen pieni tarrakin, mikä on Indiana Jones and the Kingdom of Crystal Skull coming to cinemas in May.
Eli tää on just ennen julkaistu. Mun mielestä tyylikäs tämmönen valkoinen steelbookki. Joskin siis tosi DVD, mutta tää menee vaan meikäläisen Spielberg-hyllyyn lisäksi sinne mukavasti. Näin aattelin. Eli mukava tämmönen ylimääräinen pikkulöydös. 5 €. Miksei sitä 5 € ostaisi tämmöstä tyylikästä steelbookia hyllyyn, missä 3 alkuperäiset Indiana Jonesit. Siinä on hauskasti 3 eri leffasta kuva ja sitten on toi embossattuna toi Indiana Jones lukee tossa. Ja sitten täällä on tää J-card tai tää. Ja jos mä nyt saan tän, tää on kyllä vähän huonosti tänne laitettu. Ei näe kunnolla sitä kuvaa. Siellä on toi matkalaukku, ruoska ja hattu. Fedora. Olisiko takkikin vielä? Ja toi kartta siellä takana. En viti tätä nyt repi irti. Se ei lähde niin helposti. Eli tämmönen kiva pikku ostelu oli sieltä Salon Popshopista. Laittakaa he kommentteja. Oletteko te käynyt Salon Popshopissa joskus? Mitä mieltä te olette? Mitä mieltä olette paikasta, tarjonnasta, hinnoista? Mä ainakin tykkäsin. Se oli hyvä hintataso. Kuten sanottu, 30. Tää oli vaan alle 15, 14,90. Ja sitten nämä käytetyistä, näissä oli ihan hyvät hinnat. Steelbookki vähän erilaisempi julkaisu toista steelbookia. Siellä oli kaiken näköistä leffa ja melko hyvillä hinnoillakin moni löytyi. Ja sitten sen lisäksi siellä tosiaan, kun siellä on hirveä määrä muutakin, se ei ole leffakauppa, se on populaarikulttuurikauppa. Sieltä löytyy sarjakuvat, kirjat, vinylit, LP, CDt, löytyy videopelejä nykykonsoleille ja vanhemmille konsoleille ja paljon kaiken näköistä, niin tosi mukava paikka. Pistäkää myös kommentteihin, ootteko te käynyt siellä tai kiinnostaako lähteä käymään. Löytyy ihan Salon keskustasta. Meiltä Turusta sinne ajaa siis Baltiarallaa sen puolisen tuntia. Ei hirveän kauan kestä. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tilaa tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuusi tai 2,99 € kuusi, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K:ta, DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska kun suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelun bittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja
silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatua. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka, tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. Noniin, tää oli Leffoilu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.